Näyrätä kepykäyjä mukaisessa kunnossa tänään. Yhtä hyvä koko mies. Kato, veroministeri. Kanavalle. Röreistämme pulppua tänään, sarja. Epäreilua urheilua, jossa näemme, kuinka iso lihaskimppu mätkii pientä hinttiä turpaa. Ja nyt lihaspörssi. Ja sen vetää jälleen. Bodari S:mme Arlond ja Peno. Iltaa. Sika pieraisi karjaalla, kunnanjohtaja Hameväki ihmeessään, mistä sika karjaalle olikaan oikein joutunut. Asiaa tutkitaan. Palaamme ehkä myöhemmissä uutisissa asiaan. Tukkijatken vuosikokousta on jälleen vietetty Tyrnävän koskella ja paikalla oli tietenkin tähti reporterimme suoraan apinojo toisesta polvesta, Mungo Sandler. Tukkijätkien vuosikokouksessa vahvistettiin jälleen vanhat säännöt, joiden mukaan tukkijätket jatkavat elämänsä ilman kauniimman sukupuolen seuraa, toisiinsa turvautuen. Tukkijätkä ei pane eikä pussaa. Ja minä sanon teille pojat, niin nuorille kuin vanhoillekin, että emänän puolelle ei ole kenellekään menemistä. Se on kämppälaki. Ja sika on saatu karjaalta, sian pieruan karjaalta saatu selvitettyä. Se olikin ollut römppäisen sika ja asia on näin loppuun käsitelty. Suomen matkailuviranomaiset ovat keksineet uuden tavan markkinoida tätä halpaa peruselintarvikkeelta ja muilta tarvikkeeltaan halpaa maatamme. Nimittäin nyt on keksitty, että turismin käyttöön on vielä lisätty Suomen mahtava ja komea ja hyväkuntoinen tiestö. Ja Mungo Sandler, ole hyvä. Suomen tiestön huonon kunnon vuoksi on päätetty tehdä Suomesta maailman suurin museo, tiemuseo. Näin uskotaan turistivirtojen kiinnostuvan jälleen kalliista maastamme, ja teidän korjaus voidaan lopettaa kokonaan, ja nekin rahat siirtää urheilulle. Tiemestareiden virkoja ei tiedonannon mukaan lopeteta, vaan heistä tehdään intendenttejä. Mikä virka paremmin vastaa jopa heidän nykyistä virkaansakin. Suomi on saamassa nimensä jopa Guinnessin ennätysten kirjaan maailman suurimpana museona, mikä lisänee maamme matkailullista arvoa omalta osaltaan.
Ja sitten otamme hieman urheilutuloksia. Päivähän on ollut kovastikin urheilurikas. Neuvostoliitossa Moskovassa järjestetystä kolmiloikkakilpailuista puolalainen naiskolmiloikkaaja loikkasi kolmella loikalla ponniin asti. Ja Afrikasta kuuluu kummia. Siellä on kuula lentänyt kuulema 70 metriä, jopa vähän ylikin. Tosin se lähti norsun perseestä ja haisi pahalle. No niin, päivää herra ulkoministeri. Te olette tulossa pääministerin luota. Keskustelitte verotuksesta. Hallitukselle esittiin välikysymys verotuksesta. Keveneekö verotus, mitä keskustelitte pääministerin kanssa? En kommentoi. Te ette halua kommentoida, keveneekö verotus? En kommentoinut viime viikolla, enkä kommentoi nytkään. Kiitoksia. En kommentoi. No niinhän se eilahti, kun ulkoministerin tekarit hääyönä. Tiedätkös, kuka minä olen? Ulkoministeri. Ulkoministeripä hyvinkin, minä olen tampuri majuri tämän maan melkein ylinherra. Minä tulin juuri ponnista. Arvaappas, mistä ponnista keskusteltiin, et arvaa. En arvaa. Et arvaakaan, huoriloista keskusteltiin, huoriloista. Huorilo on simpukkalaji, joka elää itäisessä syvässä meressä tuolla Atlantin tuolla puolella. Minun täytyy lähteä kertomaan karkulle huoriloista. Täällä jälleen puolueiden sivistyslörtti. Nyt kaikki höppänät, haisaappaat ja kumimoottorit esiin. Mukana tällä kertaa kateudesta vihreät. Täykevät tuloa tänne vihreiden näpäkätelylörttiin. Me opettelemme kahdittamaan isomman reaktoriin. Tässä minulla on suosissit vihreiden nuoriso-osasto. Sanokaa pojat päivää. Päivää! Ja jätetään suu auki, että kottaraiset saavat tehdä pesän sinne. Ennen kuin me opettelemme kahlitsemaan itsemme reaktoriin, minä kysyn, missä ovat kaikki Suomen luonnonvaraiset sebrat ja leijonat? Missä? Tässä on syy. Reaktori, joka on syönyt kaikki Suomen luonnonvaraiset sebrat ja leijonat ja kirahvit. Me kysymme, minkälainen on ihminen, joka ajaa tällaista tuomiopäivän traktoria? Piru! Piru pahimmasta päästä. Perkele, kun minä vihaan traktoreita ja piruja, jotka ajavat niitä. Tuosta saat ja tuosta. Näin. Tässä me näemme erittäin oikeaoppisen vihreän, joka on suu auki ja kahlinut itsensä traktorin ison pyörän eteen. Että jos traktori lähtee liikkeelle, kuuluu blitz, blitz, taas on yksi marttyyri enemmän. Näin. Suosissit. Me olemme harjoitelleet tätä kaikkien vapaina olevien raktoreiden kohdalla. Nyt minä itse kaalitsen itseni tänne tähän raktoriin kiinni. Näin. Ja nyt me olemme kaikki yhdessä samalla asialla. Perkele. Perkele, onko kenelläkään avaimia? Apua! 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 Thank you.
Virra ykkönen. Miehille, jotka kulkevat omia polkujaan. Telkän pönttö. Ja nyt siirrymme Viemäri TV:n kokeilusairaalaan Open Casein johdolla. Iltaa. Tällä kertaa olemme jälleen täällä Open Casein maailmassa ja tutustumme tähän eutanaasian armomurhaan. Ja olepa hyvä, Open Case. Niin tässä meidän tämänkertainen potilas, jonka tilaa me ryhdymme nyt tutkimaan ensin toteamalla, että mikä on tämä sairaskertomus, minkä sieltä sitten pussukka lukee. Nimi Pärs Aukko. Hän on ruotsalainen tanssija. Mitä? Nimi Pärs Aukko. Ruotsalainen tanssija eli homo sapiens ok. Hun har dansar och hoppar och spelat med pojkar att hon närmast dött. Och hon har ont i magen och ribbon. Ah, jo, se. Ja, han har spelat med pojkar. Det är ju här att ni dansare och homosexuell. Dansare? Hör ni svenskan? Är ni homo? Nej, för fan. Måste titta på det Pärs-Aukko. Faktiskt en homo. Mukav! Herra! Homo! Ei pitäisi tulla homoilemaan tänne Suomeen. Meillä täällä Suomessa ei ole tilaa Ruotsin homoille. Ingen plats för svenska homo. No. Eikä muutenkaan tämmöinen poikkeavuus, se ei ole jotenkin, se ei ole niinku reilua. Ei kuule, otetaan letku pois. Kaikki epäterveet. Hetkinen. Kuulkaas nyt, tämä... dosentti Römppäni, lopettakaa tuo ämmä. Onko tämä eutanasia nyt varmasti oikeutettu? Onko armomurha paikallaan tässä tapauksessa? Poistamme tämän syöpäkasvaimen keskuudestamme. Nappaamme tältä homolta nenästä letkun. Näin. Ja näin on maailmassa jälleen yksi poikkeava vähemmän. Eläköön keskinkertaisuus. Ettei vaan olisi tullut tehtyä hätiköityä johtopäätöstä. Dosentti Römppänen, minusta vaikuttaa, että te olette ämmä. Minun tekisi mieleni kysyä sinulta jotakin. Älä kysy nyt. Miksi en kysy? Minä en kuitenkaan voi nyt vastata. Minä menen sisään. Vetni Soikko! Suomalainen, norjalainen, islantilainen, tanskalainen, bolivialainen, chililainen, amerikkalainen, nigettilainen, iranilainen ja irakilainen. Joo. Etelä-afrikalainen, joo. Menin haisuun näiden pesä! Ja suomalainen voitti. Sisään. Päivää! Saako lainaa, jos naapuri on köyhä? Onko naapurinne köyhä henkisesti vai taloudellisesti? Sekä että! No, kyllähän me lainan myönnämme. Jos on köyhä henkisesti tai taloudellisesti, pankkimmehan on henkisesti ja taloudellisesti köyhien ihmisten lainapankki. Totta Mooses. Tervetuloa suoraan lähetykseen. Olemme täällä oikeudenkäyntisalissa seuraamassa 42-vuotiaan miehen oikeudenkäyntiä. Miestä syytetään erään korkean virkamiehen murhasta, mutta miehen henkilöllisyys pyritään pitämään salassa sen takia, että häntä ei ole vielä pystytty
todistamaan tai tuomitsemaan. Ja tänne oikeussaliin on otettu mukaan huipputekniikka ja kaksi huippukorkeasti koulutettua poliisia painamaan piip-nappulaan, joten syytetyn nimeä te ette tule kuulemaan tässä suorassa lähetyksessä, ainoastaan piip hänen nimensä tilalla. Tuodaan syytetty Patterstään. Patterson sinne. Oletteko te Eino Kalevi Patterson? Oma sukua Patterson, Juhan ja Elvira Patterson, lapset Kaisa, Matti, Siiri, Inger ja Holger Patterson. Patterson teitä pyydetään Patterson mur... Patterson? Myöhässä. Ollaanpa tarkkana. Patterson teitä syytetään murhasta Eipäs ennakoida. Patterson? Myöhässä. Patterson? Myöhässä. Patterson? Pattersonin oikeuskäytäntö. Oikeuden käynti lykätään myöhempään ajankohtaan. Patterson. Ja seuraavaksi tiedotus presidentille, jolla vihdoinkin on ollut asiaa. Jos te ja seurueenne Kanarialla lomaillessanne ryyppäilette ja muutatte hieman villeiksi, niin ei pidä mennä yleistämään sitä. Viemäri TV:n mielestä suomalainen käyttäytyy ulkomailla juuri niin kuin pitääkin. Mitä tulee lausuntoonne suomalaisen naisen ohjaksien otosta kotimaassa, teidän kohdallanne pieni holhous lienee paikallaan. Kiinan tilannetta selvittämään olemme saaneet pääministeri Lu Pongin. Nihau! Kiinan lauhaan lakastava hallitus kiittää Suomen lauhaan lakastavaa hallitusta ja presidenttiä siitä, että ne eivät tulhilla kommenteilla ole puuttuneet Kiinan sisäisiin tapahtumiin. Kiinan lauhaan lakastava hallitus tietää, että kaikkeen on luonnollinen selitys. Kumiluolit oli loppu, meidän oli pakko ampua kovilla luoneilla. Niinpä Kiinan lauhaalakastava hallitus kiittää Suomen lauhaalakastava hallitusta lainasta, joka on talkoitettu kumiluotien tai vaihtoehtoisesti oikeiden kovien luotien ostamista varten oman halkinnan mukaan. Nihao, me kiitämme. Minäkin pidän lyyppäämisestä Kanarialla. Nihao. Bing bong, bing bong, bing bong. Ulos! Turpa kiinni, suokuusi pääministeri Anke! Kala lähestyy. Mikäs, onks turskaa näkyvissä? On näkyvissä. Kala tulee juuri. Pääministeri ottaa rauhallisesti. Siellä. Sieltä nousee. Nyt. Pääministeri, te olette saaneet kalan. Pääministeri on saanut kalan, nostetaan se ylös sieltä. Yeah! Vaara ohi, herra pääministeri, se on kuollut! Hyvää iltaa, rakkaat katselijat. Illan elokuvana näemme Mauri Pörhösen suurteoksen, johon Mauri Pörhönen uhrasi 17 ikävuottaan. Hän tinneriä haistelemalla keksi tämän mahtavan idean tähän elokuvaan, ja illan elokuvana näemme tietenkin hyperelokuvan Elvis Pingossa. Elvis Pingossa on ihmismetsästyksen taustalla oleva negatiivinen utopia, jossa toisin ajattelevia rikollisia tehdään entisajan gladiaattorin kantaisia verisiä uhreja. Teknisesti elokuva juoksee ja kuolee loisteliaasti, mutta elokuva sopii erittäin hyvin verenhimoisille, aivottomille, apinoille. Tämä elokuva on palkittu Pellon ponnen hiihtokilpailussa 3. sijalla, vaikka itse kilpailuihin tämä elokuva ei osallistunutkaan. Niin, toivotamme katselijoille oikein mukavaa ja jännittävää elokuvailtaa. Se, tuleeko Elvikseltä Pingo,
vai ei, näemme kohta. Tuntuu taas kunkulle unimaistuva aika hyvin. No. Missäs kunnossa illalla oli? Oliko se sekasi? Sehän oli ihan sekasi. Alasti hillu tuo auto. Oli aika moi homma saada se tuolta autosta sisään. No niin oli. Mikähän tänään mennään? Saa en tiedä. Varmaan bingoon. Luulet? No. Naisia. Mitä siellä tehdä? Kahvia ja naisia. Oli aika kumma kottarainen se alkoämmäkin. Se oli hirveä haamu. Ihme, että joku semmoisen naiset piti iskeä. No. Tuo se hirveä pukki kyllä noin vanhaks äijäks. Ja läskiks. Katos verkele, tulee jo. Vähän kompura. Hyvä, ettei kaata. Taas on pistetty diapami kieleen. Hei poja! Meillä on Reislandissa kaffe loppu. Mistä sit kaffet voi saada? Bingosta. Aja bingo! On lauantai-ilta ja tilin juuri sain. En rahojani aio, säliä mä lain. Kyllä sanoo go go, juhlitaan. Pannaan kemut pystyyn, vaan mä lähdetään huumaan. Mä lähden ringoamaan. Mä lähden putoamaan. Mä lähden painimaan. Onks sun niit bingolipui myyre? Kyllä. Tosi rankasti. Tattista. Saaks näillä kapetta? Saat. Koko on rahaa siis. No sitten voi veljet, mä sanon vaan. Laitetaan paikat heilumaan. Mä lähden Haminaan. Mä lähden armeijaan. En kerrytty peräs. Mä lähden siivoamaan. Mä lähden puntaamaan. Mä lähden pyörimään. Kuulkaas nyt maskumafia. Mä luulen, että tästä ei tuu mitään. Bingo! En välitä, jos kaikki rikotaan. Kun pillit soi, lähden uudestaan. Mä lähden jumppaamaan. Mä lähden soutamaan. Herra tuli pinko, tässä olisi pullaa ja kattelua. Ei hän ole mikään herra. Hän on Elvis. Lähdeks matkaa. Mennään maskuun. Keitetään vappat koppet ja katsotaan parit Batmanit. Kyllä Mar, mä lähden. Sulla tuntuu olevan noin bingopallot kohdallaan, niin kuin sanotaan. Siinä VTV:n lähetys tältä iltaa. Lopuksi kuuntelemme Motorheadin Ace of Spades. Rauhallista iltaa. If you like to get